It's like any industry, but it's now more computerized. Se on vähän niin kuin mikä tahansa ala, mutta nykyään enemmän tietokoneiden ajana. If you go to a bank to withdraw money, of course there is a verification process that happens in background. Samalla tavalla kun menet pankkiin nostamaan rahaa, niin siellä on myöskin verifiointiprosessi takana. And sometimes it's vulnerable to human error. Ja joskus se on alttiina myös ihmisvirheille. And since the fail of banks in 2008, Niin kuin esimerkkinä pankkien romahdus 2008, engineer wanted to solve this problem. insinööri halusi ratkaista tämän ongelman. So they come with the blockchain technology and the Bitcoin as cryptocurrency. Ja siitä syntyneenä tuli myöskin Bitcoin ja lohkoketjuteknologia. So the process is simple. It is solving a mathematical puzzle. Prosessi on oikeastaan yksinkertainen, siinä ratkaistaan matemaattista yhtälöä By miners louhijoiden toimesta, and verify all the transactions. jotka samalla varmistaa kaikki siirrot. And the proof of work is what you get rewarded for. Ja proof of work on se, mistä siitä palkitaan. So the proof of work is actually verifying the transactions. Eli käytännössä se on se, mikä varmistaa myös ne siirrot, eli louhinta. So the concept, we can say there is a concept of metaphor for that. Joo, se on niin kuin metafora. Yeah. For example, I will bring pieces of Legos over here, and I just want to make a competition. That the first one who can really assemble everything to a helicopter. Niin, eli esimerkiksi jos järjestetään tällainen kisa, missä pitäisi tuollainen helikopteri rakentaa noista palikoista. So I'm now creating competition between all of us. Eli hän vaikka järjestää kisa näiden ihmisten kesken, And the first one who assemble it in the right way, ja ensimmäinen, ketä kasaa sen oikealla tavalla, I will check it, verify it, and give it a serial number. ja se tarkistetaan, vahvistetaan ja annetaan sille sarjanumero. And the winner get the Bitcoin rewards. Voittaja saa siitä silloin sen Bitcoin-palkinnon. Kiva kohteeksi. So now if I want to take it to the real life example, Nyt otetaan oikea elämän esimerkki. for example, if I have my application, Mining Race, which is decentralized application, Esimerkiksi Mining Racein appi, joka on hajautettu lompakko. and I want to send a Bitcoin to any one of you, Niin, please. please, okay. Jos mä haluan lähettää jollekin teistä Bitcoinin, So I will send it to you. So this is called a transaction. ja tätä sanotaan transaktioksi, eli siirto. So what actually is going inside this transaction? Ja mitä siellä niin oikeasti sen siirron sisällä tapahtuu. There's a different blocks mined every day or every 10 minutes in the blockchain network. Ja siellä lohkoketjussa louhitaan joka 10 minuuttia tämmöisiä lohkoja. So for example, this transaction will go to the block 71. Esimerkiksi tämä siirto menee tuonne lohkoon 71, which will be transmitted among all miners. joka lähetetään kaikkien louhijoiden tarkistettavaksi. And the first one is solved and verified is get rewarded with a Bitcoin. Ja ensimmäinen, kun sen ratkaisee ja vahvistaa, niin saa palkkioksi Bitcoin. After that, the block itself get a unique hash code. Ja sen jälkeen se itse lohko saa uniikin hash-iden, Yeah, similar to to the barcode or serial number that we verified before. eli vähän sama niin kuin uniikki sarjanumero. And there the transfer of Bitcoin happen from one side to another side. Samalla myöskin tämä siirto eli transaktio tapahtuu. And it continues to the next block until the transaction get verified in this network. Ja se myöskin vahvistuu ja liitetään sinne lohkoketjuun. So the reward of solving this block is 3.125 Bitcoin. Ja yhden lohkon varmistukseen tai kun lohko valmistuu, niin siitä tulee palkkioksi 3,125 bitcoinia. Which it either get rewarded to the miner or to the mining pool. Joko se menee yksittäiselle mainajalle tai sitten sinne mainauspooliin. So this is actually what's happening in the real life. This are the blocks that we all can monitor online. Ja tämä on oikeastaan se, miltä se näyttää niin kuin reaaliajassa. Tätä pystyy kuka tahansa seuraamaan. So every block has different number of transactions. Kaikissa lohkoissa on eri määrä transaktioita. And this transaction get verified. Ja nämä kaikki, mitkä siinä lohkossa on, tulee varmistettua. After it get verified, it get added to the blockchain network.
Ja kun se on varmistettu ja vahvistettu, niin se lisätään siihen lohkoketjuun. And get a unique 64 character hash code. Ja siitä syntyy 64-merkkinen uniikki koodi. So this hash code are unique identity for every block. Eli se on täysin uniikki ID tai koodi. And this is all depend on all the transaction inside it. Ja se muokkautuu sen mukaan kaikista niistä siirroista, mitä siinä lohkon sisällä on. The previous hash block because it's all in series. Ja myöskin aikaisempaan. And the timestamp when it get mined. Ja siihen tulee timestampi, koska se on. And the random number. Ja vielä randomi numero. Making this 64 character almost impossible to predict. Eli se tekee 64-merkkisestä numerosarjasta käytännössä mahdotonta ennustaa. And impossible to reverse. Ja mahdotonta myöskään mennä taaksepäin tai kumota. So this is in simple the mining process. Ja tämä on yksinkertaisesti niin kuin se mining-prosessi. And I want a little bit to talk about where we are today as Iconex and Mining Race. Ja nyt haluan vähän kertoa, että missä me ollaan tänä päivänä niin kuin Iconexan ja Mining Racein osalta. In 1 year we managed to be in 158 countries around the world. Yhdessä vuodessa nyt ollaan onnistuttu leviämään 158 eri maahan. We can say proudly that we managed to introduce more than 55,000 new users to this centralized financial system. Ja ollaan tosi ylpeitä, että voidaan sanoa, että me ollaan saatu 55 000 uutta hajautetun teknologian käyttäjää. We managed also to distribute 65 Bitcoin to our community. Ja ollaan onnistuttu jakamaan meidän